on edelleen Porvoossa. Seuraavaksi ajattelin kertoa tarinan, joka sijoittuu 1600-luvulle tänne Porvoon alueelle ja noin 11 kilometrin päähän tästä Porvoon keskustasta. Se alue on Kilpilahti, eli Sjöldvik, ja siellä sijaitsi Sjöldvikin kartano. Nykyisin samalla alueella on Porvoon öljyjalostamo ja Sjöldvikin satama. Kartanon alue kuitenkin jätettiin jalostamon ulkopuolelle ja nykyään sillä paikalla on ryteiköistä metsää. Ja kartanon kivijalka on siellä edelleen kyllä näkyvillä. 1600-luvun loppupuolella kartanon isäntänä oli ikävän miehen maineessa oleva, naisia ahdisteleva, juopotteleva ja rettelöitsevä Nils Rosensmith. Hän oli ollut Rakuna-rykmentin upseeri, mutta sitten kun ikä oli tullut, niin sotilashommat jäi ja oli aikaa ryypätä ja irstailla. Lokakuussa 1673 Nils Rosensmithin sanottiin lähteneen koira mukanaan hevosella ratsastain matkalle Liivinmaalle. Kukaan ei asiaa sen kummemmin ihmetellyt. Aikaa kului, elämä jatkui, isäntä lähetteli matkaltaa kirjeitä. Kartanon päärakennus oli palannut muutamaa vuotta ennen isännän oletettua matkaa ja sen rauniot oli edelleen raivaamatta. Sitten syksyllä 1680 muuraamassa olleet työmiehet avasi pihamaalla olleen hylätyn kaivon, jotta olisi saanut muurilaastiin vettä. Kaivosta he löysi isännän ruumiin. Hän ei ollut lähtenyt matkalle, vaan hänet oli murhattu, haudattu omaan pihakaivoonsa, jossa oli kaikki nämä vuodet sitten ollut kuolleena. Hämeenlinnan pyöveli hälytettiin nostamaan tämä ruumis kaivosta, mutta päästyä paikalle, niin ruumis kuitenkin päätettiin jättää vielä kaivoon. Hän sai matkastaa onneksi korvauksen. Ruumis nostettiin kaivosta sitten seuraavana keväänä. Niin sanottu Smittenin murha oli oma aikansa kuohuttavin murhatapaus, josta kiinnostui myös Ruotsin kuningas Kaarle 11. Asiaa puitiin seuraavina aikoina sitten käräjillä. Syytettynä oli erityisesti kartanon puutarhan mestari. Näyttö häntä kohtaan ei ollut kuitenkaan ihan aukotonta. Lopulta tämä tapaus jäi ratkaisematta. Ja tarinasta on Mirkka Lappalainen kirjoittanut kokonaisen kirjan Smittenin murha. Jos aihe herätti kiinnostusta, niin kannattaa ottaa tämä kirja haltuun. Tämä on tällainen vähän vanhempi true crime-tapaus. Ootko kuullut tästä tai mitä ajatuksia aihe sussa herättää?